Akvaariolinnan lajiesittelyssä lyyrakääpiöahven. Luonnossa lyyrakääpiöahven elää Brasilian, Venezuelan ja Kolumbian läpi virtaavan Rio Vaupesjoen valuma-alueella. Vaupes on yksi Negrojoen tärkeimmistä sivujoista ja se on pituudeltaan 1050 kilometriä. Lyyrakääpiöahvenen voi majoittaa noin 80-litraiseen altaaseen siten, että altaassa on yksi koiras ja 3-4 naarasta. Samaan altaaseen ei ole suositeltavaa pistää muita samannäköisiä kaloja, kuten muita kääpiöahvenia, sillä eritoten koiraat ovat aggressiivisia toisiaan kohtaan. Akvaarioon voi istuttaa runsaasti kasveja. Myös pintakasveja voidaan käyttää. Somisteeksi juurakoita ja kiviä. Vapaata uimatilaakin tulee toki olla. Laji kaipaa hapanta ja pehmeää vettä, joten turvellisan ja katappan eli Intian mantelipuun lehtien käyttö on erittäin suositeltavaa. Veden lämpötilana 24-29 astetta, kovuus alle 10 ja pH 5-7. Veden tulee olla puhdasta ja hyvälaatuista, joten laadukas suodatus ja ilmastuskin ovat tarpeen. Vedestä on hyvä vaihtaa kolmasosa joka viikko. Veden typpiyhdisteiden määrää on myös hyvä seurata, sillä laji on herkkä niiden liialliselle pitoisuudelle. Lyyrakääpiöahven on kaikkiruokainen, sille kelpaavat erilaiset hiutale- ja raeruuat. Kalojen värityksen, yleiskunnon ja kutuinnonkin puolesta on hyvä tarjota säännöllisesti pakastettuja tai eläviä surviaisia, torvimatoja ja muita pieniä selkärangattomia. Koiraat ovat suurempia ja värikkäämpiä kuin naaraat. Lisäksi koiraiden evät ovat pitkänomaiset. Pituutta koiraille kertyy noin 7 senttiä, naaraille noin 5 senttiä. Lyyrakääpiöahvenen lisääntyminen kotialtaassa ei ole aivan helppoa, joskaan ei täysin mahdotontakaan. Lisääntyäkseen kalat kaipaavat erittäin pehmeää ja hapanta vettä. Mikäli olosuhteet ovat otolliset lisääntymiselle, naaras laskee munat piiloon juurakoiden, kivien ja muiden somisteiden alle. Munat kuoriutuvat 2-3 päivän kuluessa ja poikaset lähtevät uimaan 2-3 päivää tämän jälkeen. Kunhan vesiolot ovat lajille sopivat, on lyyrakääpiöahven paitsi kaunis, myös helppohoitoinen laji, joka saattaa akvaariossa saavuttaa 6 vuoden iän. Tervetuloa kysymään tarkemmin!